rouva ei laula, mutta kaikki on kiitos. Oli katsottu Alfa-TV:tä se gospel-tuokio aina sunnuntaisin kello 20, kun se vielä tuli, ja se oli tämmönen bändi, kun Taka piti sitä kuin Gaither Band. Bill Gaither oli gospelmusiikin legenda, ja kuuntelin nyt niiden biisiä, ja oli ihan tutun kuulen melodia. Tää on teillekin varmasti tuttu ja mietin, että mikäs biisi toi oli. Ja hän oli tehnyt tästä biisistä tosi hienon sellaisen kappaleen kuin When I Shall Live. Ja tää on teille tuttu melodia, tää on tämmöinen kansallissäveltäinen tekemä biisi.